tapahtuu? Miten niin? Eiks me just oltu tuolla häissä? Mitä täällä tapahtuu? Joo, me oltiin siellä ja nyt me ollaan täällä. Eli se tyhmä työkaveris ei tullut meidän häihin. Ei. Oot se jotenkin mustasukkainen vielä? No en tietenkään. No, se tuntui tosi aidolta. No, mut se ei ollut. No, mennä Jackille. En mä tiedä. Mennäänkö sinne sairaalasta? Joo, mennään. Moi. Hän ei ole kovin hyvässä kunnossa. Eli sä tarkoitat, että Jack kuolee? Se on todella todennäköistä. Mennäänkö? Okei. Okay. Hei. Mitä? Hankitaanko lemmikki? Kyllä mä ainakin haluaisin lemmikin. Mikä on? Jack.